Remo täällä ja tämä on 31. viikon joukkue järjestyksessään NHL 16 hutissa viikolle 15 vuonna 2016. Tämä on tähän mennessä kuudes viikon joukkue, joka ei yllättäen sisällä niitä normaaleja viikon joukkuekortteja, eli niitä mustapohjaisia ja kullattuja, vaan täällä on ensimmäistä kertaa Flash Forward-kortteja. Toisaalta tätä joukkuetta voisi kutsua nimellä vuoden CHL-joukkue tai CHLn vuoden joukkue, koska sitähän nämä ovat. Ne on vaan esitetty Flash Forward-asossa ja NHL-joukkueessa suoraan, paikannettuna suoraan niihin. Ne viisi aikaisempaa, mitä oli ollut, missä ei ollut niitä viikon joukkuekortteja, olivat ne 4 vuoden joukkuetta tuossa viimeisen kuukauden ajan. Ja sitä ennen se yksi viikon joukkue, jossa oli ollut U20 MM-kisoista niitä IPOTKI-pelaajia. Tämän viikon joukkueen pelaajistoon kuuluu Kevin Lavange, Dylan Strome, Connor Garland, Michael Dalcolay, Braden Point, Joshua Hosang, Francis Perron, Travis Konecny, Spencer Watson, Chase Haverluck, Nicolas Roy, Dryden Hunt, Travis Sanheim, Rasmus Andersson, Vince Dunn, McCoy Erkamps, Thomas Chabot ja Tate Olson, maalissa Adin Hill ja Devin Williams. Meneillä viikolla tuli yhteensä 32 uutta korttia, 20 flash forwardia, 4 merkkipaalua, jotka olivat Spezza, Hartnell, Lyles ja Williams. 3 Stanley Cup-korttia, eli nekin alkoivat. Niitä tuli vasta 3, koska tämä oli ensimmäinen viikko, kun niitä oli mahdollista saada, tai ne tuli nyt vasta tänään uusina kortteina, koska ensi viikolle mentäessä niin niitä tulee olemaan semmoiset noin 40 siellä, koska niitä tulee joka pelistä. 3 Junior Flashbackia, eli määrä väheni 4-3, tosin huttiin jätettiin viime viikon banneri niille, voi voi, laiskutta havaittavissa. Ja vielä viimeiset 2 potkia, jotka olivat Bufflin, ainoa Movember-päivitys tällä viikolla, sekä Tori Krug. Mutta muistakaa nyt tässä, kun tämä NHL-runkosarja päättyi, niin huttivuosihan jatkuu tästä siten, että tulee nämä Stanley Cup-kortit, sitten MM-kisojen alus alkaessa tulee IPOTKI-kortteja sieltä samalla tyylillä kuin Stanley Cup-kortteja nyt NHL-pudotuspeleistä. Eli vaikka joltain teidän Movember-pelaajilta kausin päättyy ja näin ollen, niin ne voi saada vielä siellä MM-kisakortteja, niin kuin esimerkiksi Taylor Hall ja Ryan Murray tulee ensisijaisesti mieleen. Ja sitten vuosihan jatkuu sillä, että NHL Awardsista tulee uusi korttiluokka sitten kesäkuun loppupuolella. Ja oletan myöskin, että koska nämä CHL-vuoden joukkuekortit tulivat Flash Forwardeilla, niin myös NHLn draftikortit, eli Matthews, Laine, Puljujärvi tulevat sitten myöskin sitten heinä-kesäkuun vaihteessa olemaan tällä viikon joukkueessa myöskin Flash Forward-korttimuodossa. Eli niitä sitten odottamaan, tai no osa, pieni osahan niitä enää odottaa siinä vaiheessa. Sillä jos nyt tässä miettii tämän pelin elämänkaarta, niin nyt kun vuoden joukkueet on käyty, niin keski-ikä alkaa olemaan ohi. Ja tämä peli siirtyy aika lailla eläkkeelle, jos tätä vertaisi normaalin, sanotaan nyt korkeakoulutetun ihmisen elämänkaaren. Mä vetäsin tämän itse asiassa päässä tuossa ihan tässä nyt muutama minuutti sitten. Että mitä jos hutin tätä elämänkaarta vertaisi jonkun normaalin korkeakoulutetun ihmisen elämään, niin voisi sanoa sitten, että kun nyt mennään eläkkeelle, niin siinä vaiheessa kun heinäkuussa alkaa höpö-höpö-totvit, alkaa varmaan siitä vapaiden agenttien kiinnityksestä, niin siinä vaiheessa tämä peli talutetaan vanhain kotiin, voisi niin sanoa. Joten tässä voisi miettiä, että niin, itsekin miettinyt, että mikä moti tulee olemaan jatkossa tehdä näitä viikon joukkuevideoita. Sillä mä oon tässä miettinyt, ja se on aika lailla fakta se, että NHL 17 viikon joukkuevideoita ei tulla enää näkemään. Se oleellisin syy on se ajanpuute siinä vaiheessa. Ja sitten myöskin se, että mä luulen, että tässä kun on pari vuotta nyt sitten pikkuhiljaa mennyt, 1,5 vuotta reilut, niin tässä vaiheessahan niin mä oon sitä mieltä, että mä oon aika hyvin opettanut nytten ihan riittävän osan porukkaa arvostelukykyisiksi tämän pelin statsijutuista ja näin ollen, niin voisin määritellä oman
alustetun tehtävän, mikä nyt oli se mielessä nyt itsellä, kun lähti näitä videoita jo NHL 14 tekemään, niin se, että se on nyt vähän niin kuin suoritettu. Mutta muodollisista syistä kuin yhtä semmoista selkeää kanavaa, mistä pystyy löytämään hyvin organisoidusti nyt näitä vähän muunneltuja statseja, niin sen muodon vuoksi nämä videot jatkuvat siihen asti, kun eräällä nettisivulla, jota te kaikki kyllä vähän aavistelette, että mitä tarkoitan, niin saataisiin sinne semmoinen uudistus, joka tulisi lopettamaan näiden viikon joukkueen videoiden julkaisemisen vähän niin kuin once and for all. Sitten vielä kanavan asiaa, eli mainostusta sun muuta. Bounty kautta Wager-sarjan toinen tuotantokausi on käynnissä. Se alkoi 11. huhtikuuta ja mä oon jo 4 ottelua siihen sarjaan liittyen ehtinyt pelaamaan tässä jotain viikon aikana. Elikkä jos te täytätte osallistumisvaatimukset jompaan kumpaan pelimuotoon, niin tulkaa PlayStationilla kyselemään sitä matsia, mutta etenkin maanantai-keskiviikko välillä, koska muuten mä nyt en katso niitä niin innoissani siellä, ja sitten en osaa edes nimetä välttämättä mitään selkeää kellonaikaa edes tietylle päivälle, vaikka tulisitte kysymään just maanantai, tiistai, keskiviikko, niin se tulee olemaan silleen, että sitä katsotaan, ja olkaa aktiivisia sillä, että laitatte sitä viestiä tulemaan silloin maanantai-keskiviikko välillä, ja silleen vähän niin kuin jatkuvalla syötöllä, että vaikka joka päivänä siinä, niin varmasti sitten tullaan pelaamaan se matsi, ja mä tuun huomioimaan teidät, ja näin ollen sitä rataa. Sitten lähiaikojen videotarjonnasta, eli vaikka viikon joukkueet päättyis, niin mä toivon ja yritän pyrkiä siihen, että videoiden julkaisutahti ei vähene siitä viikkotahdista lukemasta 4 esim. 3. Ja sitten tässä seuraava video, lauantaina kello 21, tulee olemaan tämän vuoden suuri joukkuepäivitys. Elikkäs, katsotaan mitä sitten sieltä tulee. Jotkut on varmaan jo tämän viikon aikana, kun mä oon sillä pelailu, niin saattanut jo nähdä sen jotkut uteliaat, jotka kurkkivat toisisten joukkueita jatkuvasti tai vastaavaa. Ja sitten seuraava legendavideokin on nyt sitten lanseerattu, mutta julkaisuajankohdasta ei ole tietoa. Se tulee olemaan Suomi-legendavideo. Ja se, että mikä määritellään miksikin, missäkin suhteessa legendaksi, esim. Kokonaisuuden puitteissa, niin sillä on varmaan kaikilla vähän omat mielipiteet ja omat ajatustaustat sille, että mitä sillä legendastatuksella oikein tarkoitetaan, mutta mulle yleensä semmonen, että jossain vaiheessa uraa on ollut vakiokokoonpano NHL-pelaaja, niin se riittää mulle vallan mainiosti, eli 80 ja siitä ylöspäin. Ja välttämättä ne nyt ei ole legendastatuksia sitten niinku oikeastikaan, mutta kyllähän se riittää sitten, kun te tuutte näkemään ja vähän tutkiskelemaan niitä pelaajia siinä videossa sitten varsinaisesti. Mutta olisiko ne alkuopetukset siitä, kuten te varmaan olette huomannut, niin näillä viikon joukkueillahan siis on todellakin joku semmoinen toinenkin tarkoitus, kun vaan tarkastellaan niitä statseja. Se on vähän niin kuin semmoinen viikkopäiväkirja ikään kuin. Elikkä mä tuun täältä höpöttämään sitten kanavan tulevaisuudesta tai siitä, mitä on vaikka on tapahtunut, ihan sama liittyykö se vaikka sitten mihin, ikinä milloinkaan. Nekin silloin vähän niinku jäis pois, jos nää viikon joukkueet lopettaisi ja näin ollen. Mut siirrytään näihin pelaajistoon, elikkä kaikki tämän viikon joukkueen ja muidenkin erikoiskorttiversioiden arvioidut yksittäiset ominaisuudet ja yksityiskohtaiset kaikki mahdolliset löydät HUT Plazasta, jonne linkki on tuttuun tapaan videon deskissä. Tässä näkyvät selityslyhenteet niille kaikille ihmemerkinnöille, jotka tulevat löytymään kahdesta seuraavasta esitettävästä pelaajadiasta. Ja tässä vielä tämän viikon pisteräät, jotka eivät nousseet, vaan itse asiassa jopa laskivat sen vuoksi, että tämän viikon joukkueen taso oli niin heikko, että se ikään kuin luo enemmän paikkoja sinne. Ja kun ei tullut mitään hyviä pelaajia, niin sitten suhteessa niin kuin laskee ne pisteräät, koska ne on niin suhteetetut kaikki nuo pisteräät, niin siinähän se syy sitten onkin. Jotenka tässä siis nämä muut pelaajat, jotka eivät siis ole tässä viikon joukkueessa, mutta tulivat viikon aikana. Eli merkkipallot Stanley Cup-kortit nyt tuollaisella värillä. Ja potkit ja nuo 3 JFB:tä tuolla alhaalla kirjattuna. Ja kuten tässä nyt totun jälkeisellä aikakaudella ollaan liikkeellä, niin eihän tältä mitään ihmeellisyyksiä enää löydy. Metsä on aivan ylivoimainen tässä kastissaan top 7%, mutta muut ei pääse edes 20%. Siellä on Rönnqvist, Bufflin, Krug vielä 20-25. Mutta muut eivät sitten pääse prosenteille, mutta pisteille kylläkin pääsevät itsessään kaikki jo tässä vaiheessa. Se onkin oikeastaan poikkeustapaus, että monet pääsevät pisteelle, mutta eipä tässä sen enempää. Mutta mitäs täältä Flash Forward-osastolta sitten mahtaakaan löytyä?
Tässä kaikki 20 pelaajaa samalla sivulla. Ja kuten täältä huomataan, niin vain kaksi pelaajaa pääsee prosenteille. Ne on Joshua Hosang ja Michael Dalcole. Hosang menee yli 450 ja on lähtökohtaisesti tämän viikon joukkueen paras pelaaja. Ainakin näiltä osin. Myöskin Dalcole vahva siellä top 23% kun Hosang top 19. Paras hutin ulkopuolinen kokonaisuus löytyy Dylan Stromilta lukemalla 87. Moni pääsee vielä yli 440. Ja tosi monet pääsee kylläkin pisteille tässä näin myöskin, mutta ne jää kuitenkin prosenteilta kauaksi. Heikoin hutin ulkopuolinen kokonaisuus on Tate Olsonilla 75, eli kova on tämä väli nyt myöskin. Täällä vaikka kaikki ovat lähtökohtaisesti NHL-pelaajia ja kultapaketeista mahdollisia vedettäviä pelaajia nyt sitten. Ja tässähän tulee, kun nämä on kaikki alunperin CHL-pelaajia, kun niillä lentetään tasaplussia, niin se johtaa sitten siihen, että kaikilla luistelulla laukominen on vähän paremmalla mallilla oikeastaan kuin mitkään muu statsit automaattisesti oikein. Ja se johtaa siihen, että kaikki nämä pelaajat on tosi nopeita ja niillä on tosi kovat laukaisujen voimat, mutta kokonaisvaltaisempia pelaajia, niin kuin yleensä, niin löytyy oikeastaan mistä tahansa muualle, kun katsoo täällä hutista. Niin ne on semmosia vähän kummallisuuksia täällä. Kaikilla on tosi huonot kunnot, vaikka ne on tosi nopeita kaikki ne päivineen, niin ne varmaan tuntuu vähän hölmöltä käytettäessä sen takia, koska niillä on niin epätasaiset ja toisistaan, tai siis normi NHL-korteista kuitenkin niin paljon eroavaiset ominaisuudet. Mutta siinä itsessään toi pelaaja-analyysi, mä en lähde tosta enempää ihmettelemään, vaan alan lopettelemaan loppuhöpinöiden kautta. Tässä voisi tämmöisen dian vielä kaivaa, mikä havainnollistaa aika karulla tavalla sitä, että kuinka aktiivinen mä olin YouTubessa tässä viimeisten viikkojen aikana. Eli tuolta kun näkyy tuo Bounty 10, jonka mä pistin tubeen jo 19. maaliskuuta, sen jälkeen totypäkkoppenin 21.3. mutta sen jälkeen vaan nuo kolme totvia siihen luentovideon asti, minkä mä taisin lataa tuossa viime viikonloppuna, niin kyllähän siinä mentiin sitten aika pitkä pätkä, enkä tehnyt mitään muuta kuin nuo viikon joukkueen videon, mutta silti näytti kanava pyörivän tasaisella tahdilla. Elikkä YouTube-ajastus toimii jälleen ihmeellisellä tavalla, mutta toisaalta se nyt ei tässä vaiheessa ole enää ihmeellinen, kun mä oon sitä 500 kertaa jo oikeastaan käyttänyt tässä. Tää loppuu vielä, niin jos olette liikkeellä huomenna, elikkä siis tänään, koska tämä tulee perjantaina kello 14, niin kuin viikon joukkueet on tullut tässä jo pitkälti, niin satun olemaan Nordiksella paikan päällä seuraamasta ensimmäistä liigan finaaliottelua Tampereen Tapparaa vastaan, eli jos bongaatte sieltä, niin ihan jees. Mutta se oli siinä tältä erää, ja saatamme nähdä samojen asioiden merkeissä sitten vielä jopa ensi viikolla, mene ja tiedä. Mutta näkemiin tältä erää.